Leijona ja hiiri. Eräänä kuumana iltapäivänä leijona torkkui tyytyväisenä puun varjossa. Yhtäkkiä se tunsi, kuinka joku juoksi sen kuonolla. Se raotti toista silmäänsä ja näki, että juoksija oli pieni hiiri. Äkillisestä herätyksestä raivostuneena leijona läimäytti heti tilaisuuden tullen mahtavalla tassullaan hiirtä, joka jäi hännästään kiinni leijonan kynsiin. Voi anteeksi, piipitti hiiri. ei ollut tarkoitus herättää. Anna minun mennä, olet kiltti. Lupaan, että autan puolestani sinua vielä jonakin päivänä. Leijona ulvoi naurusta. Sinäkö muka auttaisit minua, tuollainen mitätön pieni olento? Kuinka noin heiveröinen otus voisi muka auttaa minua, eläinten kuningasta? Ole kiltti, oi suuri kuningas, hiiri aneli. Älä syö minua. Leijona haukotteli ja pohti asiaa tovin. Se tunsi itsensä kovin väsyneeksi. Olkoon sitten, jos kerran noin kovasti sitä toivot. Eihän sinusta kummoista ateriaa saisikaan. Menehän siitä ja katso vastaisuudessa tarkemmin, kenen nenälle oikein astut. Eipä kulunut kauankaan, kun hiiri ja leijona jälleen tapasivat. Leijona oli lähtenyt auringon laskettua saalistamaan. Se hiiviskeli puiden keskellä ja vaani seepralaumaa, mutta astui vahingossa metsästäjän ansaan. Sen ylle putosi suuri verkko, joka vangitsi sen aloilleen. Leijona karjui ja räyhäsi, mutta sen raivoimisesta ei ollut apua. Se ei päässyt irti. Sen karjunta kraikui metsässä niin, että kaikki kuulivat ja tiesivät leijonan olevan pulassa. Hiirikin kuuli karjunnan, ja tämä hiiri oli sanojensa mittainen hiiri. Se pinkaisi oitis matkaan ja juoksi, minkä pienistä jaloistaan pääsi. Voisiko se mitenkään auttaa, se mietti. Ei kestänyt kauan, kun se jo näki leijonan. Leijona oli takertunut verkkoon ja jatkoi karjumistaan ja räyhäämistään. Älä huoli, hiiri sanoi. Minä kyllä päästän sinut irti. Ja niin se alkoi järsiä verkkoa pätkä pätkältä, kunnes leijona oli vapaa. No niin, olepas hyvä, hiiri sanoi. Minähän lupasin vielä auttaa sinua, eikö luvannutkin? Tuollainen mitätön pieni olento, ja auttoi eläinten kuninkaan pulasta, leijona mietti. Kukapa olisi uskonut? Uskomatonta, mutta totta, hiiri totesi. Näkemiin, leijona. Ja niin se vilisti tiehensä ja hävisi pitkään heinikkoon.